No niin, kaikki AM6-fanit kautta käyttäjät, niin semmonen lifehacki. Mä oon itekin huomannut, että jos teillä on yhtä paska vaihdelaatikko kuin mulla, tai no ei mitään laatikko, mutta vaihteisto kuin mulla, eli se, no ainakin vitosen ja kutosen välissä on semmonen hirveä välivapaa aina, niin miten vaihtaa vaihteita paljon kätevämmin? Teette vaan näin, sitten teette silleen, niin kuin laitatte tuohon hellästi kiinni ja sit tosta noin heti kytkintä sanoo sitten se on jalka tuossa kiinni heti, niin sit se vaihtuu nopeammin ja sit se niinku välivapaata etuun, niin se on ihan kätevä.